Vanhuuteenhan kuuluu monesti yksinäisyys. Ystävät on kuolleet, muun muassa kaksi kalakaveria. Ystävyys, se on iso sana. Kaiken ikäiset sopivat toisilleen ystäväksi. Ystävyys ei katso ikää. Ystävätoiminta on kahden ihmisen kohtaamista. Toisen kanssa läsnäoloa. Ei se tarvitse olla mitään ihmeellistä. Me kaikki tarvitsemme ystäviä, sekä nuoret että vanhat. Ystävätoiminnan kurssilla saa tarpeelliset tiedot ja valmiudet tähän ystävätoimintaan. Peruskurssille voi lähteä ilman aiempaa kokemusta. Siellä perehdytään siihen asiaan ja itsellä ei sitten tarvi muuta kuin käydä se kurssi ja mennä sitten sen ystävän luo. Kurssilta sai myös itse sitten uusia ystäviä oikeastaan, että tutustu uusia ihmisiä siellä. Ja toivoisin, että miehet lähtisivät rohkeammin mukaan tähän ystävän toimintaan. Ystävän toiminta on hyvin tärkeää. Yksinäinen ihminen tarvitsee todella ystävää.